Terve, terve. Ei olekaan tullut pitkään aikaan tänne YouTuben puolelle videota. Ajattelin nyt kuvata vähän isomman videon. Sen takia justiin kun ei ole tullut tätä videomateriaalia oikein tänne. Niin mä ajattelin kuvata nyt 2 uudesta vempaimesta vähän videota, mitä mulla on tullut hankittua tänne meidän perheeseen, mutta pitkittä löpinöitä, niin mennään suoraan asiaan. Elikkäs aloitetaan vaikka tästä meikäläisen crossista. Elikkä tää on 125 nelitahti YCF. Tosiaan ostettu Minimoto Racingiltä, käykää kaikki ostamassa YCF-tittellenne. Sieltä saa 90, 50, 125, 150, 190 ja kaikkea tämmöstä. 140, en tiedä sanoinko, mutta joo. Elikkä siis, tässä on tosiaan 125 YX-kone. Sieltä löytyy Nippin 26 millinen kaasari. Ja tää on tosiaan manuaali kytkimellä. Ja tää on tosiaan justiin sopiva tämmöiselle pienelle jätkälle, että tässä on korkeutta sen 75 senttiä, 80 senttiä siinä välillä. Ja tässä on edessä 2-mäntänen ja jarru. Sitten takana on 1-mäntänen. Ja sitten tänne on joutunut vähän jo fiksailemaan, kun pieni kaatuminen tuli, niin vääntö sitten tuo jarrukahva, mutta tulee 1 käden jarrukahvat, niin se nyt ei haittaa. Tosiaan vakiona täältä päästä löytyy DP Killerin, mutta mä sen olen ottanut pois. Ja vahtomuovi ilmansuodatin ja 2-asentoinen bensahana, pikakaasu. Noin, ja täällä on tosiaan vähänlaisesti bensaa, mutta katsotaan. Täällä on tosiaan siis oikein kunnolla puristuksia. Yllättävän paljon 125, mutta kokeillaan saada se käyntiin vaikka yhdellä kädellä. Laitetaan tuolta ryyppy. Sitten pumpataan vähän kaasua, niin saa bensaa. Näin. Ja sitten kokeillaan. Sitten ryyppy pois, kun törähti. Noin. Ja sitten vähän pumpataan lisää kaasua. Ja sitten aika mukavan kuuloinen tyhjäkäynti tässä vehkeessä. Ja tosiaan täältä on se DP Killeri irti. Joten tässä on aika muhkeat soundit. Mutta otetaan pikku soundcheck. Semmonen vähän.
mukava peli tämä on. Sieltä bensahana kiinni, eli puoleen väliin nuo ja silleen. Mutta ei varmaan tästä vehkeestä sen enempää. Mennään sitten seuraavaan videoon, ettei tule mahdottoman pitkä video. Mitä mä nyt selitän? Että mennään seuraavaan vehkeeseen, että ei tule kauhean pitkä video. Elikkä siis David Brown 885. Tämä on tosiaan 3-pyttynen takavetoinen traktori. Ja tähän on laitettu hytti, ei ole siis vakio, vaikka vähän siltä näyttääkin. Tässä on Boschin pumppu. Sitten tästä löytyy 52 hevosvoimaa. Ihan hyvin näin pikkuraktoriin. Mitä tässä on uutta, niin putki on uusi. Tämä on maalattu hiljan. Öljyt vaihdettu. Renkaat täytetty. Sitten täällä on tämmönen vanhan ajan laturi. Tämä on oikein semmonen, että tuolla sitten muuten lämpää. Ja tähän on laitettu lämmityslaite. Ja se ei tosiaan ole tässä vakio. Meillä on täällä renkaina. Odotas nyt, kun on vähän perstuneet, niin ei näe. Missäs täällä on koko? Mutta oli 36 vai 34. 34 jotain. En nyt tiedä, mutta juu. Renkaat on aivan hyvällä pinnalla. Ja täällä meillä on takakauha, mikä tuli kaupan päällä. Kaupan päälliseksi. Täällä on kaikkea hiekkaa ja muuta kuljetettu. Toisella puolella on sama rengas. Hyvin pintaa on toisellakin puolella. Ja sitten pitää varmaan hieman lukata tätä vehjettä poispäin. Näin ja näin. Avataan tuosta ovi näin ja mennään hyttiin. Elikkä ensimmäisenä tässä on hyvä penkki. Voi olis nyt hiljaa tuo. Hyvä penkki. Ja tää on 3-vaihteinen vehje. Tuossa on sitten hidastettu hidas, nopea ja hidastettu nopea. On tässä vaihdekepissä. Tuolla on sammuttaja, eli kun vetää nuon, niin se on sammuttaja pois ja sitten kun haluaa sammumaan, niin laittaa sen tuonne alas. Virtalukko. Valot pelaa tuossa koetaulussa. Tässä on valot ja rääkkä. Sitten ilmastointi. Vilkut. Tuo on lasinpesu. Ja täällä on nostolaitteet. Ja täältä saa sitten, jos on peräkärry esimerkiksi perässä, niin saa sitten, että kuinka nopeasti se kippaa. Sitten
tuolla on tuosta kun kääntää alaspäin, niin menee semmonen lukitus noille nostolaitteille, että ne ei pääse sitten liikkumaan. Ja täällä on pyyhkeät. Ja kattovalo. Laitetaan virra päälle, niin katsotaan toimiiko kattovalo. Nyt toimiihan se. Sitten katsotaan, että toimiiko rääkkä. No toimii. Toimiiko pyyhkiät? Toimii. Tässä ei toimi tämä lasinpesu. Se ei toimi. En tiedä mikä on tämä. Ei toimi sekään. Ja tuolta saa tosiaan säädettyä, onko kyntömodi päällä, valinta-asetus päällä vai onko siellä ulkopuoliset moda päällä. Sitten tuosta saa säädettyä penkin joustavuutta. Ja tosiaan aika siisti on kyllä peli, vaikka aika vanha onkin. Ja no, pitäisiköhän meidän laittaa tämä edes käyntiin. Sieltä sammuttaa ja pois päältä hehkua. Kytkimmon pohjassa vapaalla on. Sitten katsotaan mitä se sanoo. Joo, melko nätin kuulonen vehjes. Laitetaanpas tuolta valot. No. Kyllä tässä toimii hyvin kaikki. Mikä on pieni miinus tässä, niin täällä on tosi pieni hytti, että se on vähän miinusta. Nostolaitteet pelaa. Toimii. No, traktorissa on semmonen sääntö, että aina kun sammuttaa vehkeen, niin pitää antaa vähän kaasua. En tiedä kuinka moni tietää, mutta joo. Tällainen kampe ja jos piditte videosta, niin olisi aivan tajuttoman mukavaa, jos laittaisitte kanavan seurantaan ja jos piditte videosta, niin tykäkkää videosta ja se olisi varmaan mun puolesta morjens.